Musiikin tekemisessä on hirveän tärkeää se, että akustiikka-asiat on kunnossa. Seuraavaksi mennään visiteeraamaan Harjun nuorisotalolle, mistä on ponnistaneet maailmalle muun muassa Elastinen ja Damn Seagulls. Mitäs nää on? Täällä on tämmösiä niinkun... Onks näitä... Nää on merkkejä näistä rumpaleiden mieliharrastuksesta. Rumpaleilla on joku kumma tarve tökkiä akustiikalla. Kapulalla reikiä, että olisiko se sama kuin tää muovi? Niin, paukottelu. Käs vähän kiinni, se putoo lattialle. Mun piti kysyä tossa, että onks teistä kukaan rumpali? Nää reijät, mitä tänne akustolevyyn on tökitty, niin nää on rumpaleiden rumpukepeillä tökkimiä reikiä. En oo koskaan soittanut. Kukaan ei oo rumpali. Ikinä en oo tehnyt mitään. Se on ihan sama kuin poliisikuulusteluihin mennä. Mä syyllistyn tähän samaan. Nyt siinä on... Oliko tää nyt hauskaa? Onhan tää aika hauskaa. Okei, en mä näe täs mitään. Tässä näkevinä, niin tässä aulassa näitä paketteja. Joo, no tässä nää onkin. Katsotaan kenen kuva täältä paljastuu. When I see my baby. Vähän painetaan tonne villaan sisään ja nythän se ei menekään tähän ihan vaan painamalla. Me joudutaan leikkaamaan siitä yhdestä levystä nää kohdat pois täältä takaa. Noin. Hienoa. Nyt on oikeesti tehty noin akustiikkaa. Nyt hymyhyyty, nyt tulee pelimanneja paikalle. Morjes! Terve. Kuuluuks tää monen korttelin päähän tää möly täältä? Lauri, moi. Morjes, Jore. Moro. Moi, Mikko. Moi. Terve. Lauri. Hei! Me ollaan tehty kundien kanssa vähän teille tänne tämmöstä niinku ikuistamista. Mitä sanot? Eiks sun makee? Tää on itse asiassa kämmentävä. Siis oikeesti ihan hienon näköinen. Tuntuu pahalta katsomaan pärsteen noin isona. Ei kyllä se on, musta on hieno. Puolet isompi. Musta on tosi hieno.
Joo. Teitä on 6 kaveria tossa kuvassa. Mistä se on lähtenyt? Monta teitä oli alun perin? 3. 3. Kun ei niin hirveän taitavia soittajia aina oltu, niin et määrä korvas laadun. Totta kai. Lisää jengiä mukaan, ei huomaa niitä yhden virheen. Kumpi tulee ensin? Levymyynti vai keikat? Eiköhän se keikattu. Pitäis tulla ainakin niin Niin. päin. Kyllä mä niinku tsemppaan tähän toimintaan. Niin, kun nyt lähtee täältä. Ei muuta kuin tsemppiä teille. Varmaan tulee levyjä teiltäkin ennen pitkää. Teistä kuullaan. Teistä ollaan jo kuultu, mutta levymyyntiä kohti sitä kultalevyä odotellessa. Joo, kyllä levymyynti menee nykyaikana näin kaikilla. Nyt piratte tuolta vedetään, imuroidaan netistä ja poltellaan levyjä. Mutta asiat menee eteenpäin kumminkin. Kiitos vaan. Ei mitään, hei. Saa kunnia. Me viedään. Ristittäköön tää Tsemppi. Damn Seagullsin nimiin tää treenikämppä ja hyviä levyjä täällä syntykää. Sä voit kirjoittaa vaikka lokeille. Ja Lokeille. Lokeille. Nimen selvennys. Loistavaa. Kiitos. Me itse asiassa otettiin tää meidän levyyhtiön toimistolta, mutta tää varmaan menee meidän treenikämpälle ja nostetaan levyyhtiölle uusi tästä teijoista. No niin. No mut pääasia, että kun se menee hyllylle, niin siinähän se näyttää, että jos on palkinnot Niin mä... kenallaan. Niin.